Mut. Kuinka porukka? Mau. Onko sun muuten CD-levyjä suomalaisia erityisesti? Ei. Musta me kauemmas. No lopetaan se pelkääminen. Ei sulla ole mitään. Se on niin lähellä tuo perseensä kanssa. No niin. Nousi nöityneen. Kyllä niin hyvä tuolinen kissa kyllä täällä nykyään. Kato, niin näytti vauva. Ainoa planeetassa niin on tommonen villikissa, oli melkein prikulleen saman näköinen kuin toi. Voi vittu, kun kävi Suomeen. Kun ne ei kesinnyt enää aikuiset. Typpykkähän tääkin oli. Kuoleman mukaan tämän väliset on aina tyttöjä. Sitten poikia nää tuon näköisiä. Osta! Ota täällä, täällä. Niin. Fuckingin linssilude. Että voi pikkusen pelätä.